Sunnuntai tulilla. Hävikki. Hauduketta valmistetaan sillä tavalla, että yksi aines, ainoastaan tämä lihapuoli on ostettu siihen. Siihen koitin keksiä jotain uutta sitten nyt. Eli muikkuja, perattuja muikkuja on tässä semmoinen 3 euron rasia. Se oli muistaakseni 250 grammaa se. Se. Tilavuus. Siinä niin. Se aina unehtuu toi mikrofoni laittaa, niin nyt se on taas laitettu. Niin aloitetaan sillä tavalla, että Preko on täällä, eli haudutuspata. Vaihdoin haudutuspataksi uunista sen vuoksi, että kuulin, että haudutusparan sähkönkulutus on 1/10 sähköhellaan verrattuna. Niin se ratkaisi välittömästi. Laitetaan öljyä pohjalle ensin. Oliiviöljyä tietysti. Noin, lörautella. Sitten on nämä suolatut muikut tässä. Eilisiltana suolasin ja lorautetaan ne tänne pohjalle sitten. Leikkasin noin pyrstöt pois. Yhteen on näköjään jäänyt, niin täytyy se leikata siitä pois. Noin, hyvin peitty pohja noista kaloista siellä sitten. Seuraavaksihan on tämmönen kaaliporkkana purjomix. Tämä oli tuolla päiväkeskuksen hävikkiruoka hyllystä, niin laitetaan se. Siitä näköjään jo tulisi tämmönen pieni päivällinen tai lounas. Mut sitten oli vielä tämmönen keittojuures boksi. Siellä samaisessa hävikissä, niin laitetaan se tänne myöskin. Noin. Ja pikkasen öljyä taas päälle. Oliiviöljyä siis. Ja sitten nesteeksi ajattelin, nämä on tilattu fiksuruuasta, Heinzin Grossa de Tomaattereita. Samoja kuin olen käyttänyt jo tuossa joskus edellisissäkin. Sitä laitetaan. Avasin yhden siihen valmiiksi tietysti. Luin tuolta nettimaailman puolelta, että näihin ei kauheasti haudutuspataruokiin ei tarvitse kauheasti nestettä laittaa. Osa oli jättänyt jopa kokonaan pois, että kaalilaatikko esimerkiksi, niin ei mitään nestettä, niin hyvin on onnistunut. Laitan vielä tämän toisen kuitenkin tänne. Siinähän kävi justiinsa niin kuin tuossa ajattelin, että parempi
avata valmiiksi, jos tulee jotain häiriöitä. Niin tässä. Ei saa sitä. No ja vedellä vaan huuhtelin ne tuossa. Tähän nyt sitten en keksi mitä muuta siihen voisi laittaa sitten. Tällaisenaan nyt sitten louvoteholle ja 6 tuntia on laittanut tuohon ajastimeen. Niin katsellaan tuossa 6 tunnin kuluttua sitten, että onnistuko vaiko epäonnistuko. Mutta kyllä se jossain vaiheessa iltapäivällä tulee kuitenkin toi syöntivideo sitten, niin maistellaan muikkua ja muuta.